Silloin kun on kohdannut elämässä jonkun todellisen murtuman, kun elämä tuntuu pettäneen, niin silloin ihmisen mieli reagoi monella tavalla. Et voi sanoa oikeastaan, että tämmöiset murtumat voi aiheuttaa lähes minkälaisia oireita tahansa. Ja tämä lomake on itse asiassa aika hyvä kooste niistä erilaisista tavoista, jolloin lomakkeen käyttö ammattilaisen käsissä on lähinnä apuväline auttaa vanhempaa huomaamaan, että häntä ihmetyttäneet lapsen muutokset luultavasti voivat johtua siitä, että lapsi on joutunut käsittelemään jotain, mikä on liian vaikeaa. Ja koska väkivalta kotona on lapsen käsityskyvylle se kaikkein vaikein asia, kun siinä rakastava vanhempi on muuttunut yhtäkkiä pelottavaksi ja hänen sisällään on kummallinen olo siitä, että niin kuin, onko hänkin jotenkin paha, kun onko hän aiheuttanut sitä. Niin sisältä voi nousta niin kuin pelon tai raivon tai lamaantumisen tai mitä tahansa. Ja nämä on aika vaikeita käsitteinä hahmottaa, mutta YCPC antaa niistä niin kuin suoria esimerkkejä. Ajatus on, että sekä työntekijä että vanhempi pystyy tämän ikään kuin sellaisen muistilistan kautta miettimään lasta eri suunnista. YCPC on todellakin kuvaus erilaisista oireista, jotka on niin kuin ylivoimaisen murtuman jälkeen aika yleisiä tai mahdollisia. Ja kun hän käy niitä läpi, niin on hyvä muistaa, että ne täytyy antaa vanhemmille esimerkkien kautta. Siinä lomakkeessa on aika hyviä esimerkkejä, mutta esimerkiksi siitä, että elääkö lapsi uudelleen sitä tilannetta, vaikka se ei olekaan, niin ehkä siihen olisi hyvä tuoda oma esimerkki, että saattaako sen yhtäkkiä mennä kippuraan tai suojautua tai tehdä jotakin, joka niin kuin torjuisi sitä tai peittää korvansa. Niin kuin nämä konkretisoi sitä, että mitä se voi olla. Samalla tavalla, kun työntekijä sitä käyttää, niin hän voi ajatella sitä, mitä hän on nähnyt lapsessa ja huomatakin, kas vain tämä on sitä. Mutta ehkä tärkeintä on se, että lapsen sellainen hankala tai niin kuin ärsyttävä tai oudoksi koettu oireilu voi alkaa tulla ymmärrettäväksi, kun yhtäkkiä vanhempi alkaa tajuta, että joo, tähän voi johtua siitä, että hän yrittää tulla toimeen, hänen mielensä yrittää ylittää murtuman ja sitä ei pysty ylittämään ilman aikuisen apua. YCPC-lomakkeessa on myös hyvä muistaa, että vanhempi saattaa yhtäkkiä alkaa itse muistaa jotakin omasta lapsuudesta, koska usein väkivalta on kotona, jossa jommallakummalla tai molemmilla vanhemmilla on sisällä myös semmoista, mitä ei ole pystynyt lapsuudessa käsittelemään, vaan ne on jäänyt olemaan sellaisia purkautuvia tulivuoria. Ja silloin työntekijän on hyvä sanoa, että jos tämä tuo sulle mieleen jotain, niin sitten on tärkeää varmistaa, että sille löytyy aika ja paikka, missä käsitellä sitä. Että nyt mietitään lasta. Eli tässä palautetaan vanhemmalle vanhemman vanhemmuus ja työntekijälle ammatillisuus siinä, että me katsomme lasta ja lapsi näillä oireilla kertoo, mitä hänelle tapahtuu sisällä tällä hetkellä, millä hän yrittää pärjätä sen tilanteen kanssa, joka on muuten mahdoton. Tämä lomake on sellainen kansainvälinen lomake, jota käytetään erilaisissa tilanteissa, joissa lapsen elämässä on tapahtunut jotakin niin kuin perusturvallisuutta murtavaa. On se sitten onnettomuus tai kolari tai muu. Mutta väkivalta kotona on niin kuin semmoinen lapsen kannalta kaikkein hankalin tilanne. Ja sen takia on aika todennäköistä, että hän jollain tavalla sitä ilmentää. Hän voi ilmentää sitä oikeastaan melkein millä tavalla tahansa. Ja sen takia tämä lista on pitkä. Ja sen takia siellä on, niin kuin, on leikkejä ja on puheita ja on lamaantumista ja on painajaisunia ja muuta. Ja kaikki ne oireet on luonnollisia ja odotettavia tapoja hänen sanoa, että mä tarvitsen apua. Ja siltä kautta se oleellisin apu, mitä hän tarvitsee, on, että hänellä on rinnalla aikuinen, joka hyväksyy nämä ehdoittaa ja sanoo, että mä oon tässä sua varten, että yhdessä mennään läpi. Ja se, mitä tapahtui, ei ollut sun vika. Ja se, kun lapsi esimerkiksi raivoaa tai rikkoo esineitä ja aikuinen tajuaa, että joo, hän juuri näki tällaisen roihahtavan mielentulipalon, niin ei ihmekään, että hän rikkoo. Niin voi sanoa, että me katsotaan, voidaanko me korjata tämä yhdessä. Eli lähdetään korjaamaan sen sijaan, että ajatellaan, että lapsen pitäisi käyttäytyä niin kuin ennenkin käyttäytyä kunnolla. Murtuman jälkeen pitää korjata. Ja YCPC kertoo ehkä,
että missä kohdassa sitä korjaamista tarvitaan.